Kirikalle, kerropa vähän historiaa taustaan. Joo, mun isä sanotaan olleen kuninkaallista verta. Mun syntymää odotettiin kovasti. Mulle ehdotettiin nimiä niin kuin Ludwig ja Felipe. Jostain syystä kuitenkin päädyttiin Kirikalleen. On se upea. Mulla on itse asiassa yli 200 sisarusta. Mä osaan niiden kaikkien nimet. No on siinä astumista. Teininä mulla oli jotain pikku ongelmia, niin kuin varmaan kaikilla. Otin vähän vapauksia ja laajensin reviiriin ja ihastumisiakin oli. Joo. Mutta nopeasti sitä ymmärtää, ettei parisuhde ja huippu-urheilu sopinut yhteen siinä elämäntilanteessa. Rupesi treenaamaan määrätietoisesti mun kavereitten Anturaarskan ja Laamanaaman kanssa. Päätin erikoistua nelosradan raketiksi, että mun vahvuudet löytyy sieltä. Mä arastelin volttilähtöä nuorena. Miksi? Ja siihen oli syy. Mä en vaan tiennyt, mikä se on se volttilähtö. Kyllä mä nyt tiedän, mä oon saanut apua ja nyt mä ymmärrän sen. Leikkaus! Bravi!